te näette valokuvat tai valokuvia. Joo. Kato. Tässä kuvassa. Mikä harrastus, Rosaria? En tiedä, mutta kävelee. Hän kävelee. Kyllä. Ja hänellä on sauvat. Sauvat, joo. Katso, tässä on yksi sauva kädessä ja toinen. Kaksi sauvaa. Sauva, kävely, harrastus. Joo. Harrastuksen nimi on sauva, kävely. Sana, no. Rosaria. Joo. Sana. On tavallinen. Onko kyllä. Tavallinen? Suomessa kyllä on. Joo. Sauva, kävely. Tämä on suosittu harrastus Suomessa. Joo. Suomalaiset tykkää kävellä. Joo. Sauvojen kanssa, kyllä. Sauva, kävely. Okei. Entä toisessa kuvassa tämä? Mikä paikka? Se on kuntosali. Kyllä. Ihmiset on kuntosalilla. Kyllä. Kuntosali. Harrastus. Kuntosali. Joo. Ja vielä yksi kuva. Tämä. Mikä peli? Mikä harrastus? Tässä on pallo. Pallo. He noustavat urheilua. Kyllä, on urheilua. Joo, ehkä Kalina tietää. Kalina, tiedätkö sinä? Mikä peli? Ei koripallo, ei. Ei jalkapallo. Lentopallo. Kyllä, lentopallo, kiitos. Kyllä, on oikein. Lentopallo. Kyllä. Okei. Ja mitä hän harrastaa? Kato, sauva, kävely, y. Sanan lopussa on y. Sauva, kävely. Kuntosali, i. Sanan lopussa on i. Lentopallo, o. Sanan lopussa on o. Y, i, o, a. Onko ne kaikki vokaaleja vai konsonantteja? Tämä. Onko vokaali vai konsonantti? Vokaali. Vokaali, kyllä. Y, i, o. Okei. Ja kysymys on mitä? Mitä sä harrastat? Mitä sä harrastat? Joo. Jos sanan lopussa on vokaali plus a tai ä. Joo. Mitä sä harrastat, Kalina? Sauva, kävely plus a. Sana. Sauva, kävely. Hyvä, kiitoksia. Sauva, kävelyä. Joo. Harrastatko, Kalina, sauva, kävelyä? Minä, joo. Joo, harrastan. Joo. Sauva, kävelyä. Kävelyä. Okei. Kuntosali. Mitä sä harrastat, Kalina? Kuntosali. Minä harrastan kuntosalia. Kuntosalia, kyllä. Mä harrastan kuntosalia. No niin, ja lentopallo, Kalina. Minä harrastan lentopalloa. Kyllä. Palloa. Miksi, Kalina, palloa? Miksi a? Lentopalloa. Joo. Joo. Miksi?
miksi koska vokaali, koska vokaali y, o, i, a. Kyllä, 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 koska vokaali, joo, y, i, o, a, joo, aivan oikein. Galina, harrastatko sinä lentopalloa? Minä ei. Lapsena minä harrastan lentopalloa. No, nyt kun lapsen. Joo. Kyllä. Joo, älä puhu venäjän kieltä. Okei. Okay. Joo, lapsena mä harrastin. Joo, ei nyt. Harrastin lentopalloa. Kyllä. Joo. Nyt en harrasta. Nyt en harrasta sitä. Nyt. Joo. Lue, Kalina. Lue tämä. Lapsena mä harrastin lentopalloa. Nyt ei harrasta sitä. Joo. En harrasta sitä. Et sinä et ole vanha. Ei, sinä olet keski-ikäinen nainen. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Entä Rosario? Rosario, harrastatko sä kuntosalia tai lentopalloa? Mä harrastan kuntosalia. Mä menen kuntosalille joka päivä. Kova. Mutta lentopallo, mä harrastan lentopalloa sama asia. En harrasta, en elä lentopalloa. Joo, en. Mä pelas. En pelaa. Mä pelasin, kun mä olin nuorempi. No niin, joo. En pelaa lentopalloa. Pelasin sitä lentopalloa, joo. Nuorena, kyllä, joo. Kun olin nuorempi, nuorena, joo. Kun olin nuorempi, kyllä. Kun olin nuorempi, joo. Kiitos, kyllä. Ja harrastan kuntosalia, joo. Minä käyn kuntosalilla joka päivä. Miksi, Rosaria? Miksi sinä harrastat kuntosalia? Mä haluan olla terveellinen elämä. Kyllä, kyllä. Kyllä, haluan elää terveellistä elämää. Joo, terveellistä elämää. Joo, kiitos. Tosi hyvä. Nyt seuraava. Okei. Lisää valokuvia. Lisää kuvia. No niin. Ja nyt katso kuvia ja sano, mikä harrastus? Mikä harrastus? Tämä, Rosaria. Lentokone. Matkalaukko. Mikä harrastus? Matkalaukku. Se on matkalaukku. Kyllä. Ja lentokone. Mikä harrastus? Tämä ei kuntosali, ei lentopalla. Mikä harrastus? Matkailu. Hyvä. Matkustaminen. Joo. Matkustaminen on tosi hyvä harrastus minun mielestä. Joo. Entä tämä? Mikä harrastus? Käsiteitä. Se on käsiteitä. Joo. Joo, käsitöitä. Kalina. Muistatko sinä, mikä tämän harrastuksen nimi? Kyllä on käsityötä. Joo. Tämä on neulominen. Hyvä, joo, kyllä. On käsityötä ja on
neulomista. Neulominen. Kyllä. Neulominen. Joo. Ja vielä yksi kuva. Tämä. Mikä harrastus? Rosario Kalina. Hän lukee. Harrastaa lukeminen. Hyvä. Lukeminen, kyllä. Kyllä. Lukeminen. Ahaa. Eli matkustaminen, neulominen, lukeminen. Nen. Okei. Mitä sä harrastat? Mitä sinä harrastat? Joo. Ja tämä nen vaihtuu. Se vaihtuu staksi. Sta. Nen sta. Okei? Nen vaihtuu staksi. Staksi. Kyllä. Joo, kyllä. No niin, mitä sä harrastat? Matkustaminen. Minä harrastan matkustamista. Kyllä. Joo, nen pois matkustamista. Hyvä. Neulominen. Rosario, ole hyvä. Joo, mä harrastan neulomista. Neulomista, kyllä. Ja Rosario, lukeminen. Mä harrastan lukemista. Tosi hyvä. Mä harrastan lukemista. Sta. Joo, nen pois plus sta. Rosario, harrastatko matkustamista? Harrastatko matkaa? Kyllä. Joo. Kyllä. Mä harrastan. Joo, kerran matkustamista. Joo. Missä maissa sinä olet käynyt? Anteeksi, voitko poistaa? Kyllä. Missä maissa sinä olet käynyt? Espanjassa? Italiassa, Ranskassa. Mä en asu Suomessa. Okay. Joo. Niin, mä matkustan Suomeen. Kyllä, matkustan Suomeen. Joo, hyvä. Joo. Missä muissa maissa sinä olet käynyt? Ehkä Ruotsissa, Norjassa. Missä? Mä olen matkustanut Ruotsissa, Norjassa ja Saksassa. Joo, olen matkustanut Ruotsiin, Norjaan. Tai kyllä voi olla Ruotsissa, mutta sinä sitten olet käynyt monessa paikassa Ruotsissa. Monessa kaupunkissa. Joo. Eli Ruotsin ympäri monta kaupunkia tai Norjassa monta kaupunkia tai yksi vain, Rosario. Norja, Ruotsi. Yksi kaupunki vai monta? Joo, se on monta. Okei. Okay. Mä kävin Tukholmassa. Okei. Okay. Ruotsissa ja Oslossa, Norjassa. Okei, okay. No niin. Elikkä monessa kaupunkissa jo monta. No niin. Olen käynyt Ruotsissa, Norjassa ja Saksassa. Oliko Saksa? Oli. Ja Saksassa. Kyllä. No. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Millä sinä matkustat? Millä matkustat, Rosaria?
matkustan lentokoneella. Kyllä, kyllä. Joo, matkustan lentokoneella. Pelkäätkö sä lentämistä? Melko paljon. Melko Joo. paljon. Kun minä voin matkustan junalla tai laivalla. Joo. No kumpi on parempi? Lentokone vai juna? Mä harrastan matkustaa junalla. Joo. Okei. Kyllä. Mä menen tai matkustan mieluummin junalla kuin lentokoneella. Joo, eli juna on parempi, onka? Joo, kuin lentokoneella. Joo. Minä matkustan mieluummin junalla kuin lentokoneella. Kyllä, okei. No niin, hyvä. Entä Kalina? Kalina, harrastatko sinä, no vaikka lukemista? Harrastatko lukemista, Kalina? Joo, minä harrastan lukemista. Kyllä. Luetko sinä usein? Joka päivä. Joka päivä. Kyllä. Lapsina paljon luin. Luin kirjan paljon. Kyllä. Joo. Lapsena luin tosi paljon kirjoja. Joo. Kyllä. Lapsena luin. Sano. Lapsena luin tosi paljon kirjoja. Kyllä. Luetko uutisia suomeksi, Kalina? Ei. Okei. Usein, harvoin. Joo. Ei umaran. Paljon en umaran. No niin. Harvoin, kyllä. Harvoin luen uutisia. Joo, suomeksi. Koska en ymmärrä paljon. Joo, en ymmärrä paljon. Lue, Kalina. Harvoin luen uutisia suomeksi, koska en ymmärrä paljon. No niin, kiitoksia. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Okei. Ja tämä oli pointti, että nen-sana. Nen, jo pois, plus sta. Kyllä, tämä on tärkeä asia. Kiitoksia. Kiitos Kalina. Kiitos Rosario. Seuraava. Vielä yksi dia. No niin. Elikkä tämä. Rosario. Mikä harrastus? Tässä kuvassa. Mikä harrastus? En tiedä. Okei, ei mitään. Ehkä Kalina muistaa. Kalina, muistatko? Mikä harrastus? Kalina. Se on ratsastusta. Kyllä. Rosario, ratsastus. Joo, Kalina, kiitos. Ratsastus. Kyllä. Ratsastus. Joo. Kyllä. Mitä hän tekee? Hän ratsastaa hevosella. Okei. Kyllä. Entä tässä kuvassa? Tämä ei ole neulomista.
neulominen ei. Tämä. Toinen käsiteitä. Kyllä, on käsityötä. Joo, virkkaus. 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 Joo. Virkkaus. Kyllä, joo. Joo. Mitä tehdä? Virkata. Virkkaus, okei. Ja vielä yksi, tämä. Kalina, onko Kalina täällä? Maalaminen. Kyllä, maalaminen tai maalaus. Maalaus, joo. Maalaus, maalaminen. Kiitos. Okei. Ja nyt katso. Sanan lopussa on mikä kirjain? Tämä. S. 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 Onko konsonantti vai vokaali? Rosario. Konsonantti. On konsonantti. On. On. Kyllä. Okei. Plus ta tai tä. Okei. Mitä sä harrastat? Mitä sä harrastat? Joo. Ratsastus plus ta. Rosaria. Mä harrastan ratsastusta. Hyvä. Ratsastusta. Joo. Virkkaus. Rosaria. Virkkaus. Mä harrastan virkkausta. Virkkausta. Kyllä. Virkkaus. Ja maalaus. Mä harrastan. Mä harrastan maalausta. Kyllä. Maalausta. 100% oikein. Hyvä. Okei. Rosario, harrastatko sä ratsastusta? Ei harrasta. En harrasta. Hyvä. Okei. En harrasta. Sitä. En harrasta sitä. Joo. Entä virkkausta, Rosario? Virkkausta. Harrastatko? Joo. Mä harrastan virkkausta, koska on mun lempi käsitöitä. Okei. Joo. Kyllä. Virkkaaminen tai virkkaus. Joo, toinen sana, virkkaaminen, on mukavaa ja on minun lempikäsityötä. Joo, lempikäsityötä, kyllä. Lempikäsityötä, joo. Kalina, harrastatko sä maalausta? Kalina. Joo, kyllä. Minä harrastan maalausta. Maalausta, kyllä. Joo. Millä sinä maalaat? Millä? Onko sinulla pensseli? Pensseli. Tämä tässä kuvassa on pensseli. Ja onko sinulla vesivärit? Ei vesivärit. Ei, okei. Okay. Öljy? Öljy? Öljy. Okei, okay, kyllä. Joo. Mä maalaan. Millä? Öljy? Öljy. Öljy. Väreillä. Joo. Ja pensseli. Pensseli. Joo, pensselillä. Pensseli. Kyllä. Kiitos. Kyllä. Joo. Eli tämä on pensseli ja tämä vesivärit tai Kalinalla on kotona öljyvärit. Joo. Minä maalaan öljyväreillä. Sano Kalina. Lue tämä. Mä maalaan
Öljyväreillä. Öljyväreillä, kyllä, kyllä. Okei, okay, hyvä. Galina, sinä harrastat maalausta. Mitä muuta sinä harrastat? Mitä vielä? Maalausta ja mitä vielä? Minä harrastan maalausta. Okei. Okay. Maalausta. Joo, mitä vielä? Mitä muuta? Ehkä puutarhan hoitoa. Harrastatko? Minä harrastan kaupunki. Ei, tämä ei ole harrastus. Kävely ehkä, Kalina. Kävely. Kävelyä. Okei. Okay. Kävelyä. Joo. Matkustaminen. Nen pois. Matkustamista. Kyllä. Mistä? Joo. Maalausta, kävelyä, matkustamista. Joo. Tai valokuvista. Joo. Valokuvausta. Valokuvausta. Kyllä. Okei. Okay. Nyt lue, Kalina. Lue kaikki. Harrastan maalausta, kävelyä, matkusta ja valokuvausta. Kyllä. Matkustamista ja valokuvausta. Joo. Entä Rosaria? Mitä harrastat? Harrastat kuntosaleja, kyllä. Mitä muuta? Mä harrastan uintia. Uintia, kyllä. Lisäksi mä harrastan piirtämistä. Joo. Lisäksi harrastan piirtämistä, kyllä. Piirtämistä. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Virkkaus. Joo. Kyllä. Kun minä olen kotona, en mene ulos, koska on sateinen. Sata ulos. Mä virkaan. Kyllä. Joo, harrastan virkkausta, kun ulkona on sateinen sää. Joo, ja olen kotona. Kyllä, minä virkkaan. No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Tosi hyvä. Ja siinä kaikki tänään. Joo. Kyllä. Eli jos vokaali y, i, o plus a. Mitä? Mitä sinä harrastat? Kävely ä. Juoksu a. Joo. Tai jos nen pois plus mitä? Nen pois matkustami. Nen pois. Sta. Kyllä, plusta. Joo, matkustamista. Tai tämä konsonantti. Joo, tämä. Missä se oli? Tässä. S. Joo. Ratsastusta. Kyllä, plusta. Joo, tai tämä. Tä. No niin, hyvä. Kiitoksia. Kiitos Rosario, kiitos Kalina. Kiitos Ksenia. Joo, kiitoksia kiitos, paljon. Hyvä. Nähdään. Kiitos sinulle. Oli mukavaa. Kiitoksia samoin. Nähdään ensi viikolla. Joo. Joo, tietysti. Kyllä. No niin. Kiitos. Moi moi. No moi.
Tervetuloa!